Tässä tulee faktoja saimaannorpasta, joita sä et välttämättä tiennyt aikaisemmin. Saimaannorppa on yksi maailman harvinaisimmista hyljelajeista ja samalla Suomen nisäkkäistä ainoa kotoperäinen laji, eli sitä tavataan ainoastaan meillä Suomessa. Tämän takia sen suojelu onkin erittäin tärkeää, sillä jos se menetetään Saimaan luonnosta, se häviää samalla koko maailmasta. Nisäkkänä norpan täytyy käydä välillä vedenpinnan yläpuolella hengittämässä, mutta se on varsinainen vesipeto, sillä se pystyy sukeltamaan jopa 20 minuuttia putkeen. Aiemmin luultiin, että saimaannorppa olisi eriytynyt Itämeren ja Laatoka-hyljelajeista, kun Saimaan vesistö kehittyi viimeisimmän jääkauden jälkeen ja maan kohoamisen seurauksena yhteys merelle katkesi. Uusien tutkimuksien perusteella saimaannorppa on kuitenkin läheisempää sukua itse asiassa pohjoisamerikkalaisille norpille, minkä seurauksena saimaannorppa tunnustettiin omaksi lajikseen viime vuonna. Saimaannorpan ja ihmisen suhde ei ole aina ollut kovin ruusuinen, sillä norppa on petolaji ja sitä on aikanaan metsästetty runsaasti, koska sitä on pidetty muun muassa kalastukselle haitallisena. Alhaisimmillaan norppakanta kävi 1980-luvun alkupuolella, kun arvioitiin olevan jäljellä enää noin 120-150 yksilöä. Pitkäjänteisen suojelutyön ansiosta norppakanta on kuitenkin kääntynyt hiljalleen nousuun ja vuonna 2024 saatiin iloisia uutisia, sillä arvioiden mukaan norppakanta ylitti jo 500 yksilön rajan.